Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Tällä hetkellä sydämeni täyttää ilo. At this moment, my heart is filled with joy. Minulla on mahdollisuus yhdessä Arja vaimoni kanssa osallistua näihin suuriin seuroihin. That I, together with my wife, Arya, can be here at these great summer services. Ja minulla on suuri ilo tuoda teille jumalalasten terveiset Suomesta. And I have great joy to bring the greetings of God's children from Finland. Meillä oli viikko sitten Suomessa suviseurat. A week ago, we had summer services in Finland. Siellä suviseurojen tunnuksena oli tuttu jae Matteuksen evankeliumin 17. luvusta. And in those services, the model was from a familiar portion from the 17th chapter of Matthew. Herra, tässä meidän on hyvä olla. Lord, it is good for us to be here. Samat tuntemukset meillä on tällä hetkellä täällä. We have the same experience, feelings here as well. Haluan tuoda paljon terveisiä SRK:n johtokunnalta, työvaliokunnalta ja henkilökunnalta. I want to bring many greetings from the board of directors of the SRK, from the work committee, and from the staff of the SRK. Kuulimme äsken puheenjohtajaveljen kautta siitä tiiviistä yhteistyöstä, mitä teemme. We already heard from your board of directors chair here of this close mutual work. Se on myöskin avointa. It is also open. Olemme saaneet tukea toinen toisiamme. We have been able to support each other. Olemme saaneet iloita Jumalan armosta. We have been able to rejoice of God's grace. Me kiitämme tästä kaikesta taivaan Isää. For this, we give thanks for all these to our Heavenly Father. Viikko sitten, kun olimme suviseurossa siellä Suomessa, A week ago, when we were at the summer services in Finland, näihinkin seuroihin osallistuu teitä rakkaita, jotka siellä olitte mukana. many from here also joined in those services. Kun käveleskelimme siellä seurakentällä ja puhuimme, että olemme lähdössä tänne suviseuroihin, And when I was walking in the service area there and telling those that I met that I would be coming here for services rakkaat Jumalan lapset täällä, to see the children of God here, teitä muistetaan siellä Suomessa. they remember you here. They remember you there in Finland. Rukouksin he meitä tänne lähettivät. And with prayer, they sent us here. Ja me rukouksin meitä otettiin tänne vastaan. And then we have been received with prayer here. Meitä lähelle tulee ne apostolin sanat, And then the words of the apostle came to mind, missä apostoli puhuu, että ettemme ole vieraita ja muukalaisia, vaan Jumalan perhe. where the apostle says that you're not foreigners or strangers, but of the family of God. Näiden lisäksi haluan tuoda myöskin terveisiä koti-Sioniltani. And I also want to bring greetings from my home, Zion. Asun Seinäjoella, I live in Seinäjoki, joka oli hyvin lähellä sitä suviseurapaikkaa Kauhavaa. which was very near that place where summer services were held, which was Kauhava. Meillä siellä Seinäjoella on noin 300 jäsentä meidän yhdistyksessämme. In Seinäjoki, our organization has about 300 members. Sen lisäksi siellä on paljon lapsia ja nuoria, And there's also many children and youth. ja me iloitsemme siitä. And we rejoice of that. Me yhdessä saamme kokea, Together we can experience, niin kuin äsken kuulimme, as we already heard, vanhurskautta, rauhaa ja iloa pyhässä hengessä. righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Jatkamme näitä seuroja ja luen puheen johdannoksi tutun kohdan Johanneksen evankeliumin luvusta 6. We will continue these services, and I will read a familiar portion from the Gospel of St. John from the 6th chapter.
Luen Jeesuksen nimeen jakeesta 5 jakeeseen 13. And in Jesus' name, I will read from verses 5 to verse 13. Kuin siis Jeesus nosti silmänsä ja näki tulevan paljon kansaa tykönsä, sanoi hän Filippukselle, kusta me ostamme leipiä näiden syödä. Mutta sen hän sanoi, kiusaten häntä, sillä hän tiesi, mitä hän tekevä oli. Vastasi Filippus häntä, 200 penningin leivät eivät täytyisi heille, että kukin heistä vähänkin saisi. Sanoi yksi hänen opetuslapsisansa hänelle, Andreas, Simon Pietarin veli. Tässä on poikanen, jolla on 5 ohraista leipää ja 2 kalaista, vaan mitä ne ovat näin paljolle? Mutta Jeesus sanoi, asettakaa kansa atrioitsemaan, ja siinä paikassa oli paljon ruohoa. Niin atrioitsi lähes 5000 miestä. Ja Jeesus otti leivät, kiitti ja antoi opetuslapsille, mutta opetuslapset jakoivat atrioitseville, niin myös kaloista niin paljon kuin hän tahtoi. Mutta kuin he ravitut olivat, sanoi hän opetuslapsillensa, kootkaat murut, jotka jäivät, ettei mitään hukkuisi. Niin he kokosivat ja täyttivät 12 koria muruilla 5 ohraisesta leivästä, jotka niiltä liiaksi olivat, jotka atrioitsivat. Aamen. When Jesus then lifted up his eyes and saw a great company come unto him, he saith unto Philip, Whence shall we buy bread that these may eat? And this he said to prove himself, for he himself knew what he would do. Philip answered him, 200 pennyworth of bread is not sufficient for them, that every one of them may take a little. One of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, saith unto him, There is a lad here which hath 5 barley loaves and 2 small fishes, but what are they among so many? And Jesus said, Make the men sit down. Now there was much grass in the place, so the men sat down in number about 5,000. And Jesus took the loaves, and when he had given thanks, he distributed to the disciples, and the disciples to them that were sat down, and likewise of the fishes as much as they would. When they had filled, he said unto his disciples, or when they were filled, he said unto his disciples, Gather up the fragments that remain, that nothing be lost. Therefore they gathered them together and filled 12 baskets with the fragments of the 5 barley loaves, which remained over and above unto them that had eaten. Amen. Tämä Jumalan sanan paikka on teille varmasti kaikille tuttu. This portion of God's word is surely familiar to each of you. Kyselin äsken, että tänne seurateltaan on laitettu noin 2000 tuolia. I heard that there are about 2,000 chairs here in this service tent. Ja tämä tilaisuus, johon tämä tekstimme meidät vie, siellä oli 5000 miestä, naisia ja lapsia. This portion that we're reading speaks about 5,000 men and women and children. Äsken tuossa, kun olimme syömässä, tapasin nuoren pikkupojan. When we were just eating before the services, I met a little boy. Tervehdin häntä ja kysyin, kuinka vanha sinä olet. I greeted him and asked him, How old are you? Tuo pikkupoika reippaasti tervehti ja sanoi, että hän on 9 vuotta vanha. That boy eagerly greeted me and said that I am 9 years old. Ajattelin, että tuo pikkupoika tässä tekstissä saattoi olla 9 tai 10 vuoden ikäinen. Just thinking now that this boy in our text maybe was 9 or 10 years old. Ja olen usein ajatellut,
mitä tuon pienen pojan mielessä tuossa tilaisuudessa liikkui. And I often have thought that what was going on in this boy's mind as this was taking place. Ja sitä, että miksi hän siellä oli. And why was he there? Mutta sen me tiedämme, että hänellä oli eväänä 5 leipää ja 2 kalaa. But what we do know is he had as a lunch 5 breads and 2 fishes. Uskon, että äiti oli tehnyt nuo eväät tuolle pojalle. I believe that the mother had made the lunch for the boy. Tässä Jumalan valtakunnassa äiti ruokkii meitä jokaista. Here in God's kingdom, mother feeds each of us. Tuo pikkupoika jakoi lahjansa opetuslapsille ja sitä kautta Jeesukselle. This little boy gave his gifts to the disciples and then on to Jesus. Ja mitä sen jälkeen tapahtui? And what happened after that? Jeesus otti nuo pienen pojan eväät ja siunasi ne. Jesus took that little boy's lunch and blessed it. Sen jälkeen hän antoi nuo siunatun leivän ja kalat opetuslapsille. And then he gave that bread and that fish which had been blessed to the disciples. Opetuslasten tehtävä oli jakaa leipä ja nuo eväät niille seuravieraille. And the disciples' duty was to then distribute the bread and the fishes to the service guests. Tässä on rakkaat veljet ja sisaret kuva Jumalan valtakunnastakin. Dear brother and sister, this is a picture of God's kingdom. Jeesus sanoi olevansa elämän leipä. Jesus says that he is the bread of life. Ja me muistamme, mitä tapahtui, kun Jeesus kertoi olevansa elämän leipä. And we remember what happened when Jesus said that he is the bread of life. Monet pahentuivat tuohon saarnaan. Many were offended at that speech, that sermon. Ja Jeesus kysyi omilta opetuslapsiltaan, tahdotteko tekin mennä pois? And Jesus asked his disciples that, will you also go away? Ja nuo opetuslapset vastasivat, And the disciples answered, kenen tykö me menisimme, sillä sinun tykönäsi on iankaikkisen elämän sanat. that to whom should we go, that you have the words of eternal life. Tänä päivänä me Jumalan lapsina olemme tässä kylvötyössä. Today, as children of God, we are in this work of sowing. Me jaamme tuota elämän leipää. We distribute that word of life. Me rukoillen pyydämme, We pray että taivaallinen Isä henkensä kautta avaisi sanaansa näissäkin seuroissa. that the Heavenly Father, through his Spirit, would open the word also here at these services, Ja olisi taittamassa tuota elämän leipää niin pieniksi palasiksi, and that he'd be breaking this living bread into such small pieces että jokainen saisi näissä seuroissa sitä syödäkseen. that everyone would get to eat here at these services, eat of it. Me muistamme, kun Jeesus antoi lähetyskäskyn. We remember when Jesus gave the Great Commission. Se on muistiin kirjoitettu sinne Matteuksen evankeliumin loppuun. It's written at the end of the Gospel of Matthew. Jeesus lähetti omansa evankeliumin työhön kaikkialle maailmaan. He sent his own into the work of the gospel throughout all the world. Me Jumalan lapsina edelleen puhumme parannuksesta. As children of God, we all yet today speak of repentance. Ja me kutsumme armosta osattomia tähän valtakuntaan. We yet call those who are outside of this grace into this kingdom. Jumalan lapsille on annettu tämä kallis saarnavirka. God's children have been given this precious office of preaching. Toisaalla Jumalan sana Johanneksen evankeliumin siellä loppupuolella puhuu. And at the end of the Gospel of John, it's spoken in this way. Kun Jeesus ilmestyi
opetuslapsille sinne lukittujen ovien taakse. When Jesus appeared unto his own that were behind the locked doors, Hänellä oli rauhan terveiset. he had greetings of peace. Ja hän siellä sanoi opetuslapsilleen, And he said unto his disciples, niin kuin isä lähetti minut, minä lähetän teidät. As my Father has sent me, even so send I you. Tätä työtä me Jumalan lapsina ahkeroimme vielä tehdä. As God's children, this is the work that we endeavor yet to do. Mutta me elämme itse tuosta samasta elämänleivästä. But we ourselves live of that living bread, same living bread. Siellä Luukkaan evankeliumissa on se tuttu vertaus, In the Gospel of Luke, there's a familiar parable kun yksi illallisvieraista siellä totesi, when one of the guests at this evening meal autuas on se, joka syö leipää Jumalan valtakunnassa. Blessed is he that eats bread in the kingdom of God. Me Jumalan lapsina uskomme, että tämä elävä usko on alusta loppuun Jumalan työ. We believe that this work is from the beginning to end the work of God. Me olemme kylvömiehiä, We are sowers, mutta Jumala on aina se, joka antaa kylvölle kasvun. but it's only God that can give growth to that which has been sown. Mutta me olemme lähettäjällemme uskollisia. Lähettäjällemme uskollisia. But we are faithful to that which we have been sent. Edelleen me ahkeroimme saarnata. Again, we continue to preach. Taivaan valtakunta on tullut lähelle. Tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi. The kingdom of God has come nigh. Repent and believe the gospel. Jos näitä seuroja kuuntelee joku sellainen, If there is such a one listening to these services, joka tunnet, että sinua omat syntisi painavat, that your own sins are pressing, tämä valtakunta on armon ja anteeksiantamuksen valtakunta. this kingdom is a kingdom of grace and forgiveness. Tänä päivänä saat uskoa epäuskon ja kaikki synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Today, you can believe your sins and the sin of unbelief forgiven in Jesus' name and blood. Mutta kun me Jumalan lapsina olemme kokoontuneet näihin seuroihin, But as children of God, as we have gathered for these services, emme voi kukaan ajatella, minkä kaltaisista olosuhteista tänne on lähdetty. we cannot imagine necessarily what kind of situation each has come to hear from. Mutta taivaan Isä on antanut teille mielen lähteä. But the Heavenly Father has given you a mind to come. Ja te toteatte Jumalan sanan tavoin, And you toteaa Jumalan sanan tavoin. toteamme niin kuin Jumalan sana sanoo. We recognize our state as God's word says. Mielellään menen sen joukon mukana, joka korvessa juhlaa pitää. That we would gladly go with this group that has a celebration there, even in the desert, Tänään näissä seuroissa here at these services. on avoimet lähteet. There is open fountains. Niin kuin äsken totesin, että monet pahenivat Jeesuksen puheeseen. As we already said, that many were offended by Jesus' speech. Mutta meille se apostoli puhuu rohkaisevin sanoin, But to us, the apostle gives encouraging words. että puhe rististä on hulluus niille, jotka kadotetaan, mutta meille, jotka autuaaksi tulemme, se on Jumalan voima. That the preaching of the cross is unto them who perish foolishness, but unto us it is salvation. Rakkaat veljet ja sisaret, Dear brother and sister, tässä valtakunnassa elämän Herra lunasti meitä vapauteen.
Here in this kingdom, the Lord Jesus redeemed us into freedom, liberty. Me saamme elää ja asua tässä valtakunnassa armon alla, We can live here in this kingdom under grace, mutta me tiedämme, että me kaksiosaisina teemme täällä matkaa. but we know that we make this journey as with two portions. Meihin usein synti tarttuu ajatuksin, sanoin ja töin. Sin attaches in word and thought and deed, attaches often. Sen vuoksi se hebrealaiskirjeen kirjoittaja meitä rohkaisee. For that reason, the writer to the Hebrews encourages us. Hän kirjoittaja puhuu siitä pilvestä, He writes about this cloud, tästä Jumalan lasten joukosta, this cloud of witnesses, a flock of God's children. Hän kehottaa meitä panemaan pois kaiken, mikä painaa, ja synnin, joka hitaaksi tekee. He encourages us to put away all things that weigh and all sin. Kun noissa seuroissa, johon tämä meidän tekstimme meitä vei, These services here where our text has brought us, me siellä lopussa kuulimme ja luimme, kuinka 12 korillista jäi vielä tuota ruokaa. and we heard how there were 12 baskets left over of that food. Tarvitseeko sinun veljeni ja sisareni epäillä, Do you, brother, sister, need to doubt että riittääkö Jumalan armo sinun kohdalle? that is God's grace sufficient for you? Apostoli puhuu siitä, että tyydy minun armooni, sillä minun voimani on heikoissa väkevä. The apostle wrote that, be content in my grace, that in the weak I am strong. Ja se samainen hebrealaiskirjeen kirjoittaja meitä rohkaisee, And the writer of the Hebrews also encourages että me kävisimme uskon uskalluksella aina armoistuimen tykö, kun me apua tarvitsemme. that as much as and as often as we would need, we could go to the throne of grace to obtain mercy. Tässä valtakunnassa veljet ja sisaret kannattaa ja saa käyttää evankeliumia. Here in this kingdom, it's good and we can use the gospel. Apostoli neuvoo meitä, että me neuvoisimme toinen toistamme sitä enemmän, kun näemme sen päivän lähestyvän. And the apostle also says that we would encourage one another more and more as we see the day approaching. Ja apostoli, kun kirjoitti niille Kolossan seurakunnan uskovaisille, And apostle wrote also to the Colossians että niin kuin Kristus on meille anteeksi antanut, niin tekin toinen toisillenne anteeksi antakaa. that just as Christ has forgiven you, that you also forgive one another. Rohkaiskaa veljet ja sisaret toinen toisianne evankeliumilla. Encourage each other, dear brother and sister, with the gospel. Se antaa meille uutta uskon voimaa It gives us new power in faith. ja se kirkastaa meidän toivoa, It brightens our hope että uskon kautta me kerran pääsemme taivaan kotiin. that through faith one day we will get to the home in heaven. Usein mietin, miksi me tulemme seuroihin. Many times I wonder or think about that why do we come to services? Sai siitä Kauhavan suviseuroissa puhuttelevan kokemuksen. There at the summer service in Kauhava, I had an experience that spoke to me. Minulle kerrottiin, I was told mitä yksi seuravieras oli siellä kokenut. that what one service guest had experienced. Hän oli mennyt ehtoolliselle. He had gone to communion. Ja te veljet ja sisaret, jotka Suomen suviseurassa olette olleet, And you who have been at summer services in Finland, että sinne ehtoolliselle on pitkä jono. that there is a long line for the communion. Niin siinä jonossa oli joku matkaystävä liittynyt siihen jonoon. Now, in this line, one travel friend had joined that line.
Hän oli mennyt siihen yksin. He had gone in that line alone. Hän oli seurannut sitä jonoa muiden mukana. And as he was in the line, he was watching those that were with him in the line. Hän oli keskustellut joidenkin siinä jonossa mukana olijoiden kanssa. And he spoke with those that were with him in the line. Hän oli tervehtinyt jotakin nuorta avioparia. He had greeted a young couple. Ja kun oli lähestytty ehtoollispöytään, And when they came close to then the communion table, tämä matkaystävä, joka oli yksin ollut menossa ehtoolliselle, and this friend who then was going alone to communion, hän seurasi, kuinka aviopuolisot siunasivat toinen toisiaan. he watched how the couples blessed each other. Hän huomasi, kuinka tuon aviopuolison vaimo oli kuiskannut jotakin miehelleen. He noticed that the wife whispered something into the husband's ear. Ja tuon jälkeen tuo mies oli kääntynyt tuon yksinäisen Jumalan lapsen puoleen. And then the husband turned to the child of God who was there alone in the line Ja oli kysynyt, and asked, haluatko sinäkin uskoa? that do you also want to believe? Sen vuoksi, veljet ja sisaret, olemme kokoutuneet näihin seuroihin. For that reason, we have gathered for these services, dear brother and sister, Että me saamme uskoa. that we could believe. Me saamme uskoa itsemme pahana pyhäksi ja syntisenä vanhurskaaksi. That we can believe ourselves evil as holy and as sinful as righteous. Tällä hetkellä, rakkaat veljet ja sisaret, At this moment, dear brother, dear sister, sinulla on lupa uskoa. you have permission to believe. Saat uskoa omat synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. You can believe your own sins forgiven in Jesus' name and blood. Tätä evankeliumia me kuulemme näissä seuroissa. This gospel we have heard and will hear in these services. Jeesuksen nimessä ja veressä, rakkaat veljet ja sisaret, on kaikki synnit anteeksi. Jeesuksen nimessä ja veressä. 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 Veljet ja sisaret, rakkaat, Jeesuksen nimessä ja veressä. Jeesuksen nimessä ja veressä. Jeesuksen nimessä ja veressä. On kaikki synnit All anteeksi. sins are forgiven. Rauhaan, vapauteen ja iloon On to asti. peace, joy, and freedom. Muistan kunniaan päässeen mummoni. I remember my grandmother who has gone to the rest of the righteous. Hän siunasi meitä pikkupoikia. She blessed us little boys. Mummulla oli tapana sanoa, Grandmother had a habit of saying, uskokaa itsenne keskelle taivasta. believe yourself in the center of heaven. Kannattaa, veljet ja sisaret, uskoa. It pays to believe, brother and sister. Yksi asia vielä tästä tekstistä. And then yet one matter from this text. Se pikkupoika sai myöskin uskoa. The little boy also was able to believe. Tytöt ja pojat, rakkaat nuoret, Boys and girls, dear young, tekin saatte uskoa kaikki synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. you also can believe all your sins forgiven in Jesus' name and blood. Tässä valtakunnassa on aina annettu katuvalle synnit anteeksi. In this kingdom, the penitent is also always preached the forgiveness of sins. Suokoon Jumala, että meillä jokaisella säilyisi sellainen mieli, May God preserve in us this kind of a mind, että tämä elävä Jumalan seurakunta on niin kuin kultainen kynttilän jalka. that this congregation of God is like a golden candlestick. Kun tämä seurakunta hoitaa, se aina tarkoittaa
lapsen parasta. And when this congregation cares for us, it always means the best for the children. Me saamme pyytää, että jaksaisimme olla kuuliaisia äidin äänelle. And we can pray that I would always be obedient to the voice of mother. Veljet ja sisaret, meidän on turvallista jäädä matkaa tekemään. Brother and sister, it is safe to continue to make journey. Ja luottamaan siihen, että taivaallinen Isä siunaa nämä seurat ja johdattaa meidät kerran perille. And that God will bless these services and will one day lead us to the destination. Rakkaat matkaystävät, Dear travel friends, saanko minäkin uskoa? can I also believe? Jeesuksen nimessä ja veressä kaikki synnit anteeksi. And can I also believe my sins? Jeesuksen nimessä ja veressä, rakas veli, kaikki synnit anteeksi. Näin kun me uskomme, kun kerran pääsemme taivaaseen. When we believe in this way, one day we will get to heaven. Jeesuksen nimeen. Aamen. In Jesus' name, amen.